Tervetuloa takas Khan Visioniin. Tänään mulla on vieraana Sami. Sami toimii PT:nä, kertoo vähän PT-hommista ja mitä kaikkea siihen kuuluu. Ilman mitään viivästelyä mennään showhun ja kuunnellaan lisää, mitä Samilla on sanottavaa. Vieraana tänään on Sami. Ja Samin kanssa me ollaan oltu tuttuja about 2012 vuodesta lähtien. Ja sit lähiaikoina... Tai siis sori, sit 2012 me nähtiin muutaman kerran, meillä oli yhteinen kaveri, jonka kautta me tultiin tutuiksi. Ja sit, mitä siinä tapahtuu? Sit oli pitkä gappi, missä me ei nähty toisiin varmaan 2014-2015. Mä olin käynyt tuolla Meltsin sallissa ja mä huomasin, että siellä on tuttu naama. Ja sitä kautta me ollaan nähty aina silloin tälleen ja sit somessa seuraan sua ylipäätänsä. Et Sami oli silloin... kuntosalin työskentelijä, asiakaspalvelu teki siellä kuntosalilla. Kuntosali vastaava. Vastaava. Pakakoneessa. Ah, joo, ei mitään. Mä en tiedä. Joo, ei se oli. Se oli niin kuin koko sali. Ja tota, Samilla oli tosi paljon. Mä huomasin, että jengi dikkasi sus tosi paljon siellä. Että jengi tulee aina puhua sulle. Sulla oli asiakkaita, jotka toi sulle jotain ruokia ja kaikkien salamia ja kaikenlaisia safkoja. Niin tota, se oli tosi kiva. Ja sitä kautta sä menit personal traineriksi. Joo. Haluaisit puhua siitä, miten sä motivoiduit, tai oliko sulla heti se ajatus, että hei, musta, mä haluan tulla personal traineriksi, vai oliko se siitä, että sä aloitit siellä duunit ja ylipäätänsä? Kerro vähän sun tarinaa lyhyesti. Joo, mulla oli tätä urheilusukat jalassa, kun mä synnyin. Ja... Nice. siitä mä tiesin. No, ne on ne oikeat urheilusukat, tietysti sun jalat. Juuri näin. Hyvä pointti. Just näin. No joo. No ei vaan, homma lähti kyllä siitä, että tota, nimenomaan... Niin kuin lapsesta saakka ollut kyllä koko elämä semmoista, niin kuin, tai on ollut niin kuin tosi urheilullinen tai tykännyt liikkua paljon. Ja siinä on hauskasti taustaa varmaan siinä, että mä oon tuolta Siuntiosta kotoisin ja aika semmoisessa metässä, että sieltä joutuu kävelemään semmoinen 3 kilsaa lapsenakin sinne bussipysäkille ja sieltä nappaa sitten kyytiä. Tuli niin kuin askeleet päivässä aika hyvin sitten koulumatkoista ja se ei ole pelkästään niin kuin pitää sitä aktiivisena. No sitten harrastin vähän käsipalloa ja tota... En ollut kovin hyvä pelaaja siellä, niin sitten ajattelin, että ehkä mä hein tämmöistä itsenäistä jumppaa niin kuin lenkeilyä ja ehkä vähän niin kuin näköistä, mitä kotijumppaa voi tehdä. Yep. Oli juoksumattoa ja tällaista, niin sai vähän sykkeet korkealle sitä kautta, niin innostuin siitä liikunnasta. Ja tota, harrastit sä jotain? No en mä se kesäpuolen lisäksi oikeastaan semmoista, niin kuin, että vähän lenkeilyä ja semmoista, niin kuin, se liikunta oli vähän kivaa. Mä huomasin, että se sykkeen nosto toi hyvän fiiliksen mulle ja tuntui, että mulla oli kyllä... nuoruudessa koko ajan hyvä energia päällä. Ja niin kuin just mä veikkaan, että just sekin auttaa niin kuin koulunkäyntiin ihan sikana. Että sä kävelet aamulla 3 kilsaa, sä teet sellaisen kävelylenkin. Ja kävelylenkit ei ole mitään, they're no joke, tiedätkö? Että ne on oikeasti aika rankkoja. Sä kävelet 3 kilsaa, musta tuntuu, että aika moni niin kuin pääkaupunkiseudulla ei edes kävele päivässä tai viikossa 3 kilsaa. No sieltä oli hauska sitten muuttaa tänne Helsinkiin, kun huomasin, että ihmiset ootte niin kuin ratikan tai bussin tosi lyhkäiselle matkalle. Mä aina olen ajatellut sitä, niin kuin, että miten sä pääset tavallaan nopeiten perille. Niin aika useastikin on silleen, että ihan sama vaikka kävelee, niin menee samassa ajassa kuin tota bussilla. Esimerkiksi mun nykyinen työmatka, niin 4 kilsaa, niin kävelen sama aika, niin me otan sen kävelen, koska se tuo hyvän fiiliksen. Mutta joo, ihan oikeasti olisi just, että ihan tieteellisestikin tietysti on tutkittu sitä liikunnan vaikutusta, että sä opiskeluun ja tota, siihen, että sä pysyt niin kuin skarppina, päästä, pään sisältä, että se verenkierto tietysti lisääntyy ja sä oot niin kuin hereillä jo sen niin kuin hermoston aktiivisuuden takia pelkästään. Niin ja tota, kyllä, se varmasti vaikutti omaan tämmöiseen koulumenestykseenkin lapsena ja just ala- ja yläasteella, että oli vähän tavallaan liikin helppo olla koulussa, niin sitten lukiossa ei enää jaksanutkaan opiskella, kun se vaatii vähän sitten jo enemmän duunia. Niin, ja sitten siinä on myös varmaan se hormonit ja kaikki muut, mitä tapahtuu. Ja kyllä. Naiset, kaikkien pahuuden takana, naiset. ne sekoittaa pään siellä just siihen aikaan teiniässä kyllä. No joo, mennään tuosta vielä eteenpäin. Elikkä sitten, no se oli vaan tota mun nuoruutta ja koko nuoruus meni tuossa urheilessa tuolla tavalla, niin kuin ei mitään kisailu, mutta vähän kuntosaliin ja muuta. Ja just se, että mä olin huomannut, että siitä tulee hyvä fiilis, niin oli koko ajan semmoinen, että tietysti haluaa jotenkin auttaa ihmisiä. Mutta oli vaikea löytää sitä omaa niin kuin, että mitä mä niin kuin elämässä teen, niin mä lähdin opiskelemaan vähän eri asioita, myyntiä ja tota, sosiaaliala muun muassa. Se oli aika hyvä se sosiaaliala, koska mä huomasin siellä, että tämä on se mun, mitä mä oikeasti haluan. Mä haluan niin kuin auttaa ihmisiä. Ja sitten mä en sitäkään oikein osannut... Saattaa loppuun saakka sitä opiskelua, kun jotenkin se mättäisi vielä, että joku ihan ei napannut siellä vielä. Sitten mä joudun vähän velettiin sitä omaa juttua ja päädyin sitten kuntosalille töihin tuossa just tuohon Fitness 24/7, missä mä sitten suokin näin usein. Ja
Ja siellä mä huomasin olevani silleen niinku... Kuulitteko te ihmiset, että mä kävin sallilaina? Kyllä. Sallin vika. Kyllä mä olin joskus aika aikaisin siellä. Joo, siellä mestoilla kyllä. Aina huppari päällä, just semmoinen rockimeininki siellä. Se oli kiva nähdä kyllä. Ja hei, mä arvostan, että sä puhut musta hyvää. Niin sit sä jatkoit siitä, sä päädyit niinku sosiaalialalle, tai sä opiskelit ja opiskelit. Joo. Kanssa sä lähit töihin. Kuntosalille ja sitten... Joo, ja mä sitten jatkanut enää opiskeluja vaan sitten, että siellä kuntosalin päätoimista duunia. Ja se mä huomasin olevan kotonani juurikin, että pystyi urheilemaan itse siellä ja siellä sitten jutella ihmisten kanssa. Siellä oli vähän semmoinen kiva yhteisöllinen meininki, semmoinen niin pienehkö sali. Niin oli vakkareita paljon ja hyvä meininki siitä kautta. Ja mä tykkään olla sitten kontaktissa ihmisten kanssa ja auttaa niitä, jos vaan pystyy sielläkin. Niin. Tosiaan niin autoinkin ihmisiä silleen, että yksi kaveri toi mulle aina sieltä sen ravintolasta safkaa. Kun se tuli salille sinne, niin sain lounaat siitä ilmoitteeksi, niin se oli vaan hyvä. Siinä oli semmoinen kiva auttamisen fiilis. Tiedätkö, että sekin on bangladesilainen? Okei, joo. Niin taisi ollakin, joo. Mutta just hauskaa. Niin. Kertoo meistä. Voisin kyllä oikeasti kuvitella, että eihän silleen niin isisti suomalais, niin kantasuomalainen tai sellainen, niin kuin, niin ei tota niin välttämättä heti tarjoaisi. Varmaan ehkä jossain maalla, sanoisit sä. Maalla se on paljon normaalimpaa. Kyllä se on se, just se yhteisöllisyys sielläkin. Ja just tuossa salillakin pystyy olemaan sellainen yhteisöllinen kulttuuri. Ja mäkin itse olen niin just maalta kotoisin, niin se jotenkin tuntui luonnolliselta siellä. Mutta joo, siellä oli niitä valmentajia ja totta, mä kattelin niiden hommia ja mietin, että vitsi, pitäisikö lähteä itsekin valmentajaksi, mitä se vaatii. Käyn vaan aika tämmöisen niin kurssin tuolla Trainer for Youlla ja sitten vaan se valmentajaksi. Katso vähän, miltä se niin kuin ala näyttää ja mitä duunia siinä voi tehdä ja näin poispäin. Sitten sillä tiellä mä lähdin ja sit, nyt mä oon tässä valmentajana. Kela, jos miettii tätä sun matkaa tonne, varsinkin, että sä opiskelit sosiaalialaa. Joo. Ja se niin kuin, että joku, sä varmaan jossain vaiheessa mietit, että sille, mä käytin niin paljon vuosia tässä, että mä opiskelin jotain ja sit sä et valmistunut siihen. Mut sen pystyy myös katsoa sillä tavalla, että hei, tää antoi mulle valmiuksia toiseen asiaan, mitä mä pystyn tehdä. Asiakaspalvelu on niin paljon sosiaalista tekemistä. Asiakaspalvelu on niin paljon toisen ongelmien huomioimista ja sitten niin kuin vastaamaan niihin ongelmiin. Joo. Ja löytää ratkaisuja siihen. Semmoisia empatiataitoja. Empatiataitoja. Ja niin tosta oli tosi paljon niin kuin hyötyä myös sun PT-hommiin ja tuohon salihommiin, mitä sä teit. Että se ei ollut mitenkään hukkaa. Ei todellakaan. Tuo on kasvattunut mut tällaiseksi, mitä mä oon. Ja mä tätä omaa ideologiaa myös tietysti haluan tuoda sitten asiakkaillekin esille, koska mä tykkään, että noista asioista voi, niin kuin, kaikista kokemuksista voi oppia. En mä kadu. Tietysti mä huonona päivinä harmittaa se, että mä en ole saanut mitään niin kuin valmista tutkintopaperia noista ammattikorkeakoulusta. Niin se on tietysti huonona päivinä mielessä, mutta sitten taas toisaalta hyvinä päivinä mä voin miettiä sitä, tai tsemppaa itteni miettimään sitä, että tästä on mulle ollut hyötyä ja mä oon sitä kautta kasvanut. Mä oon löytänyt sen oman tien ja mä oon saanut pieniä hippuja sieltä koulusta itselleni tähän omaan osaamiseen ja kasvanut tällaiseksi, mitä mä oon, niin mä voin nyt auttaa ihmisiä. Niin ja toi on vähän tommonen vanhahko tapa ajatella, että mulla pitää olla paperit koulussa, jotta mä oon oppinut. Tai tiedätkö semmoinen henkilö, että oppinut, osaa kirjoittaa ja osaa päteä. Minä olen tärkeä ihminen. No ei. Mutta siis onhan se hienoa, että ihmiset käy koulut läpi ja niin edelleen. Mutta se koulupaperi ei ole mikään niinku takuu kuitti, että nyt sä saat työn, nyt kaikki asiat menee hyvin. Ei, vaan sä joudut ihmisenä tsemppaa näissä asioissa ja löytää niitä ratkaisuja ihmisenä. Joo, se auttaa niinku löytää, lukea ja kirjoittaa tällaisia perustaitoja. Mutta loppujen lopuksi, niin kuin, mitä mä oon huomannut, on, että ne, jotka pärjää duunissa tai missä tahansa, että se paperi vie sut paikkoihin, mutta sit sun pitää osaa se asia. Se ei vaan riitä, että sä oot päässyt läpi. Kyllä joo. Ja sun pitää olla taituri, kyllä, niin sanotusti. Kaikissa muissa asioissa, kaikissa asioissa elämässä tuntuu, että missä pärjää, niin sulla on niin kuin aito kiinnostus sitä asiaa. Tuota, aito motivaatio tehdä hyvää laadukasta työtä. Sen vaikka sen työn suhteen tai harrastuksen suhteen tai oman elämän, perhe-elämän suhteen, mitä tahansa, mikä on sulle, pitäisikin olla nautinnollista, toi on ehkä enemmänkin merkityksellisempää kuin nautinnollisempaa. Niin, kyllä, joo, se on ehkä oikein. Koska mun mielestä tämä yhteisö on mennyt tällaiseksi just sen takia, että me halutaan nauttia kaikista asioista. Mutta ei, se on ihan ok, mutta mä vaan mietin, että sä varmaan tarkoitat enemmän sitä. Merkityksellisyys, joo, mutta joo, totta. Mä hain siinä myöskin sitä, että se on tavallaan ehkä sitä... Semmoinen kiinnostus, joo. Joo, semmoinen, että sulla on hyvä olo, onnellinen olo, semmoinen, että sä nautit siitä haasteesta ja siitä tekemisestä. Ja onnellisuus ei välttämättä tarkoita ehkä, että se on nautinnollista. Mun mielestä se on kaksi eri asiaa.
Niin, se on, joo, se on sitten tosiaan ihan onnellisuusasia erikseen, mitä se niin. Määritellä. Kyllä, ja, tota, kyllä just elämään kuuluu vähän epämukavia asioita, niitä huonoja päiviä, jossa sun pitää taistella. Joo. Pitäväsi kyky niin kuin... Koska mun mielestä niin kuin, tietyllä tavalla haaste antaa merkityksen. Vastuunottaminen antaa merkityksen. Onnellisuus, tai no okei, se riippuu taas, että miten sä määrittelet nuo asiat, ja tää varmasti... Niin kuin voi olla, että mä oon väärä, se ei mitenkään... No, mutta joo, mä tykkään ajatella ihmistä niin kuin tämmöisenä luonnollisena eläimenä, ja se haluaa mennä eteenpäin ja tehdä, niin kuin edetä. Ja tuossa tota, just, että on haasteita. Sun pitää olla haasteita, mitä sä yrität ylittää. Ja sun... Silloin sä kehityt. Niin, se pitää sut hereillä ja se elämä Starppina. Etenee. Niin, ei rupea masentaa, koska sulla on niin kuin aina kuin maali viiva, mitä kohti sä oot menossa. Joo. Elämässä pätee, niin kuin, ja tuon voi... Toinen urheilussa tulee just esille ja liikunnassa tosi hyvin ja sitä kautta, sen liikunnan kautta sä voit tuoda sitä niin kuin omaa elämäänkin niin kuin konkreettiseksi. Se on kyllä totta, koska meillä on aina se maali, että käy mene salille. Joillekin se on se. Joillekin se on silleen, että sun pitää nostaa 100 kiloa penkistä tai kyykkää 100 kiloa tai juosta tuon tiettyyn aikaan tai tollaisia asioita. Niin, noihän on tietynlaisia maaleja. Tuollaisia täytyy olla periaatteessa... Niitä ei ole juuri noita, vaan ne niin. On konkreettisia, niin kun, että sä voit itse määrittää, ja ne on iso, osa niin kun isompaa asiaa, vaikka tota noin, just niin kuin voimanostaja, vaikka mä haluan nostaa tämän tietyn summan maasta, vaikka maastavetona, niin se on semmoista osa sitä kokonaistulosta sitten, vaikka penkki maastaveto ja kykyliike, se on esimerkiksi, ja sitten sä kehität sen eteenpäin. Mutta sitten jollakin voi olla se, että nyt hyvä ryhti on se asia, ja mun konkreettinen tavoite on saada tämä hartia tästä edestä tuonne taakse. Niin, ja, niin. Ja se on ehkä sellainen. Se on niin kuin asia, mitä sä voit mitata. Se on niin kuin kaikessa tärkeää elämässä, liikunnassa. Sä voit aina mitata sen. Silloin sä pystyt motivoitumaan, ja sulla on selkeä kuva siitä tulevaisuudesta. Toi ryhtiasia on mun mielestä tosi tärkeä. Että se on myös, jos mä mietin nytten mun omaa suhdetta liikuntaan, niin mä olin aika pullee niin kuin ennen yläastetta, ja sitten niin kuin tuli se kasvupyrähdys, sen jälkeen mä kävin salilla, mä tein mitä tein, ei siitä niin kuin... No siis aluksi kun sä menet salille, sä luulet, että sä tiedät kaiken. Ja mun mielestä, ja sit mä oon kehittynyt siihen, että mä oon mennyt enemmän, siitä eteenpäin mä aloin kehittää itsessäni tosi ison kokoisen, tiedätkö, bulkin, vedin tosi paljon niin kuin kaloreita ja niin edelleen. Mut sit mä en näytänyt hyvältä, ja syy miksi mä menin salille, että piti iskeä muijia. Ja sitten sen jälkeen mä huomasin pikkuhiljaa, että mitä enemmän mä katsoin YouTubea ja kuuntelin tietysti pro-bodareita, koska mä aina ajattelen silleen, että jos sä haluat oppia jotain, sun pitää mennä niiden luo, jotka on niin kuin eksperttejä. Niin mä menin YouTubeen, mä katson tosi paljon niin kuin isoja bodarityyppejä, mutta sitten välillä ne sanoo sellaisia asioita, että kaveri on tosi iso, ja sitten se sanoo silleen, että hei, ota pienempi paino, tee se oikein, niin sulle ei tule myöhemmin kipuja, tietsä, venyttele. Mä oon silleen, okei, nämä kaverit sanoo venyttele. Nämä sanoo, että ne tekee itse tosi pienillä painoilla. Ja ne on todella hyvässä kunnossa. Varmasti jokainen, tai suuri osa niistä käyttää steroideja, mutta silti se vaatii sen, tietsä, sen duunin. Ja se tietää kuitenkin, miten sun se kehon rakenne, että miten se pitäisi olla ja niin edelleen. Sitten meni siihen suuntaan. Sitä kautta enemmän semmoiseen kuntoiluun. Thai-boxing on just sellainen, missä tarvii sitä kuntoa, kestävyyttä tosi pitkään. Ja nyt niin kuin enemmän, mihin mä haluan panostaa itse, on niin kuin kestävyysurheilu, venyttely. Mä haluan venyä. Mun yksi niin kuin tavoite on saada spagaatti, tiedätkö? Mä en tiedä, milloin mä saan, mutta mä haluan saada sen, tiedätkö? Mun mielestä se on niin kuin semmoinen tietynlainen maali, jos puhuttiin maaleista, että mitä mä tavoittelen. Sun pitää nyt päättää, sä voit ihan tässä saman tien päättää sen. Mm. Koska nyt on ongelma se, että sä haluat saada sen spagaatin, mutta voi olla nyt riskinä, että sä et ehkä onnistukaan siinä. Koska nyt sulla ei ole sulla se maali, mutta se pitää vielä ajoittaa sinne kalenteriin. Okay. Mikä on se spagaatti, milloin sä haluaisit... saada sen, että se onnistuu. Laita maali. Oh my god, nyt sä alat coachaa mua. Now I'm in trouble. Tämä on hauska juttu, koska tämä on sellainen pieni asia, mikä sä voit heti tehdä tavallaan. Ja sä voit myöhemmin siirtää sitä, kun sä huomaat, mitä sä kehityt eteenpäin. Nyt sun täytyy lyödä joku maalipiste sille, koska se on sulla mielessä, ja jos sä nyt haluat siihen sitoutua tällä hetkellä. Kuinka kauan kestää saada spagaatti? Mä en nähnyt sun tasoa, mutta jos sä haluat mennä siihen venyttelemään, mutta... Kyllä sä, mitähän se menisi, en mä tiedä, mutta sanotaan, että sä voit vaikka vuoden päähän laittaa sen nyt näin turvallisesti. Okay. Ja sitten sä voit huomata, että miten se kehitys niin kuin etenee sulla siinä, riippuu paljon sä saat sitä aikaiseksi ja miten niin kuin, ja sä muuten... Onko venytys semmoinen asia, mitä sä voit tehdä joka päivä? No joo, nyt mehän vedettiin tuossa aluksi tuommoinen pieni lämpäri tässä niin kuin dynaamisiin venytyksiin, niin sehän virkisti kroppaa ja mieltäkin just hyvin. Tuli hyvä fiilis siitä ja paikat pysyy vetreinä, eli ne ei niin kuin päivän aikana päädy siihen... niin kuin entistä kireämpään tilaa vaan ja pysyy vetreenä, niin silloin sä et ainakaan kiristy enempää. Noitahan sä voit tehdä joka päivä. Ja sit voi tehdä syvää venyttelyä sitten
No sitäkin olisi hyvä vaikka tehdä, no todella usein ainakin, 3 kertaa viikossa esimerkiksi olisi hyvä, mutta sinun pitää käyttää vähän enemmän aikaa, 10-15 minuuttia per setti vaikka sitten, niin kuin se itse harjoitus, missä venyttää sitten ehkä niitä tiettyjä lihaksia. Mutta mä menen, että venyttelyä niin kuin hierontaakin, niin se on kuitenkin myös treeniä sille lihakselle. Mm. Lihas jopa niin kuin vähän hajoaakin siinä kunnollisessa venyttelyssä, niin. Ja sitten se vaatii palautumista. Eli jos venyttelyt lujaa, niin jossakin lähtisi tästä vaikka vetäisin sulle venytyksen vaikka takareisille, ne sulla tuntuu helposti joo. Niin tuntuu vaan siellä, niin vedettäisiin kunnon venyttelyä sinne takareisille, niin ne olisi huomenna ihan hemmetin kipeät sulla. Niin, ja niin. Sä huomaat siitä jo, että okei. Mä huomasin heti, me tehtiin niitä, mä olin silleen, oh, toi pakara tarvii jotain, tietysti tarvii huomiot. Kyllä, joo varmasti. Pitäisi ottaa pari selfie, näin. Toi vitsi, joo. Mut joo, eli sä et voi joka päivä välttämättä venytä tommosia venytyksiä. Mut semmonen niinku kevyt venytyksiä, joo. Mielellään kannattaisikin tehdä niinku työpäivän ohessa. Tommosia, mitä me tehtiin, pieni liike. Ihan vaan tommosia hartioiden pyörittelyä, käden avaamista, kurottelua eri suuntiin. Tota voi tehdä niinku joka päivä, mitä me tehtiin. Koska toi oli silleen, oli se haastava. Vähän otettiin keskivartaloa siihen myös mukaan. Niin, ja siis kun mä ajattelen itteeni niinku taaksepäin, niin en mä olisi saanut niinku vuosi sitten tollaista. Niin, se on koska... joo. Tuossa huomaa, että sen kun nyt sun harjoittelukehitys on mennyt tuohon suuntaan, että niin. Sitä keskivartaloa vahvistaa. Joo. Niin tuossa huomasin, että oli aika helppo pysyä siihen sivulankussa esimerkiksi. Joo, mikä oli ennen mulle niinku semmoinen mahdoton liike. Mä tiesin, että se on mun niinku heikon lihas, mitä mun pitäisi tehdä, mutta sitten mä en tehnyt. Tiedätkö, elämässä on just niitä asioita. Sä tiedät, mitä sun pitäisi tehdä, mutta sä et tee sitä. Sun pitäisi viedä se roski, sä et vie sitä. Sä, sun pitäisi tehdä sen leuan, koska sä et saa niitä leukoja, mutta sä haluat vain ignoraa sitä. No. Sille... Hei, nyt muuten ennen kuin unohtuu, niin se spagaatti, mikä päivämäärä. Mä sanoisin, että vuoden päähän on hyvä. Ei, tiedätkö mitä? Mä teen 6 kuukautta, eli kesäkuulla. Oh my god. Mä tein tän niinku kameralle. Now I'm screwed. Sano vaan kesäkuun mikä päivä. No, sanotaan kesäkuun vikapäivä. Niin sitten se on niinku 6 kuukautta. No niin, mahtavaa. Yes. Mahtavaa, joo. Okei, vielä pari minuuttia voidaan jatkaa. Joo, vielä, koska nyt kun se 6 kuukautta tulee täyteen siinä, niin sitten viimeistään silloin sä voit katsoa, missä kohtaa me ollaan, ja siitä eteenpäin. Nyt mä oon niinku tehnyt ton lupauksen, niin pitää vaan pitää sitä venytystä yllä. Tämä oli hyvä, että sä pistit mun tekemään ton homman, koska muuten mä en olisi ikinä... Koska me vihataan vastuut. Sä pistit mut sellaiseen tilaan, että mä joudun ottaa vastuuta. Tiedätkö? Joo, tai sä joudut niinku nyt konkreettisemmin ajattelemaan sitä tavoitetta. Ja sä tiedät, että se oikeasti on siellä. Se on niinku juhannuksen jälkeen. Sä hahmotat, että ei vitsi, se on 1,5 vuotta aikaa. Ja sit kohta sä hahmotat, että ei hemmetti, siihen enää 2 kuukautta. Mä en tehnyt mitään tänne eteen. Mä uskon, että monet asiat elämässä on sellaisia, mitä voi oppia 3 kuukaudessa. Jos sä oikeasti pistät sun... Niinku, jos sä teet 3 kuukautta jotain asiaa, ja sä pääset sellaiseen... pro-levelliin. Mm, mm. Et legenda-levelliin, mutta pro-levelliin. Tiedätkö, että sä tiedät siitä alasta tai jutusta. Niin pääsee vähän, voi sanoa, että pääsee sisään sitten useimmiten vaikka. Asiantuntija, semmoinen aloittelija-asiantuntija. Niin, no 3 kuukautta, riippuu tietysti aina asiasta. Niin. Mutta 3 kuukautta mun mielestä on semmoinen, että sä pääsee niinku sisään siihen juttuun, mutta kyllä sitten asiantuntija mun mielestä vaatii vielä. Niin se riippuu, että mihin sä vertaat. Sä oot asiantuntija verrattuna niin kuin maallikoille asiantuntija, niin, jos sä oot 3 kuukautta jotain tehnyt. Mutta sanotaan vaikka 3 kuukautta, niin nyt sen vaikka sen pakaatin kanssa, niin kyllä sä huomaat selkeä eron siinä. Että just mietti vaan, että teet sitä säännöllisesti vielä, kun puhuit siitä, että voiko sitä venytellä joka päivä, niin just tässä pakattiin ei välttämättä kanssa just sen ainakin alussa, niin kannattaa ihan, kun sä saat aika semmoisia kipuja sinne, kun tulee aika kovinkin venytyksiä sitten alkuun, niin ei kannata joka päivä, mutta mahdollisimman monta kertaa viikossa just vaan. Niin ja sitten varmaan niin kuin, ei pelkästään sitä spagattiliiket, vaan siihen tulee muita variaatioita, että eri kulmista venytellään. Joo, totta kai. Vähän kaikennäköisiä muitakin venytyksiä. Mutta just tässäkin on taas se, että sun pitäisi vaan saada se, tämä on tämmöinen oheisharjoitus, ei niinku tavallaan sun siinä treeneissä tuu mukaan, vaan sä teet tätä vaikka iltaisin. Just se 10 minuuttia käyttää siihen vaikka niinku aikaa vaan, ja sitä kautta rakentaa. Pitää tuommoisen rutiinin, niin just 3 kuukautta, niin kyllä sä tuolla tavalla, jos sä 10 minuuttia annat vaikka 4 kertaa viikossa jollakin asialle, niin kyllä se 3 kuukaudessa olet jotain oppinut, eikö? Niin. Siinä tulee lopulta niin kuin aika paljon sen asian kanssa. Ja vielä aikaa siihen niin kuin oppimiselle, että se kasvaa uusi hermoratayhteyksiä kehossa ja aivoissa, niin tasapaino paranee ja kaikki se hallinta paranee sulla siinä aika nopeastikin. Tuli vaan mieleen, että tuossa alussa, kun me venyteltiin, niin pakko kyllä sanoa, että sä olit hyvä antaa neuvoja ja visualisoimaan sen
sen paikan, missä esimerkiksi pitäisi tuntea. Mutta se johtuu myös siitä osittain, että mun taustasta, että mä oon urheillut ja tehnyt eri asioita, niin mä ymmärrän, että mitä sä tarkoitat sillä ja missä sen pitäisi tuntea. Koska mä oon keskittynyt tosi paljon myös siihen, että mistä, niin varsinkin jos mä teen salitreeniä, että missä mun pitäisi tuntua. Joo. Että jos mä teen hauiksessa ja mä käytän mun koko kroppaa ja ei tunnu edes hauiksessa, niin mä teen sen väärin. Se on semmoinen tietynlainen indikaattori, mitä mä oon oppinut ja ymmärtänyt. Ja. Niin sit mä keskityn myös venytykseen, että okei, mihin kohtaan se pitäisi tuntua, missä se venytys pitäisi tuntua. Ja sit sä osasit sanoa silleen, että joo, että peukalo menee kantapäähän. Niin sit, ja yhtäkkiä silleen, wow, se oli niin kuin, että avain meni lukkaan ja sit sä niin niin avasit sen silleen, että damn, mä en ole ajatellut tolleen, että mut toi, miten sä selitit ton, niin kuin artikuloit sen ja visualisoit sen. Ja... Tämä oli hauska, mä yleensä frendejä ohjaan vähän eri lailla silleen löysin, mutta sunkaan jostain tuli, syystä tuli suoraan semmonen niin kuin tuli se asiakas. Niin se ammattirooli tuli päälle ehkä siinä, että sitten mä ohjasin sua niin kuin asiakkaitakin ohjaisin, että ja sitten minun ryhmäliikunnassa, mä vedän ryhmäliikuntaa sitä kahvakuulatreeniä kanssa tuolla valmennuksen lisäksi, niin siellä tulee tietysti täytyy antaa tuollaisia selkeät ohjeet sitten kanssa. Mutta se on tärkeää tietysti, että kun niin kuin sä sanoit, että sulla on se keho hallussa siellä, ehkä sä tiedät, mitä pitää tapahtua, mutta yllättävän moni ei välttämättä osaa niin kuin tietystikään aktivoida sitä tukea siellä, tai ei tietysti ymmärrä, jos mä sanon, että aktivoi sun keskivartalon tuki siellä, niin mitä se tarkoittaa ja mitä hajuu. Pitää ehkä vähän avata sitä, ja se kesti napaa sisään. Ja siinä kesti tosi kauan niin edes ymmärtää. Mulla oikeasti kesti tosi kauan ymmärtää, että miten sä activate your core. Mm. Aktivoi sun niin kuin, keskivartaloa. Mä en oikeasti älynyt sitä aluksi. Oikeasti. Mä oon rehellinen. Mä oon silleen, että miltä se pitäisi tuntua. Ja mä kysyin myös niin kuin kokeneemmalta. Ja toi on niin kuin ehkä semmoinen asia, mitä mä teen ylipäätänsä elämässä on silleen, että mä kysyn, jos mä en tiedä. Ja mä menen niin kuin asiantuntijoille, tiedätkö? Ja sit mä oon oikeasti heitänyt mun egon niin kuin pois siitä, kun mä käyn salilla. Ja se näkyy myös siitä, että mä vedän tosi pienellä painolla, mut mulla tuntuu hyvältä ja mä tiedän, että mä teen asiat oikein. Toi on kyllä aika avain muuten, jos nyt menet harjoittelemaan tai kuntosaleja, niin kyllä pitää heittää se ego pois ja keskittyä siihen liikerataan. Olit se sitten niin kuin, sitä terveyttä hakeva tai sitten ihan tuommoinen niin fitness-urheilija, niin tietysti se tuntuma sun pitää hakea sieltä. Mm. Se on se pääasia. Mutta hei, puhutaan vähän sun asiakkaista, että millaiset tyypit on sun perusasiakkaita. Mä oon aina miettinyt kans silleen, että ketä oikeasti ostaisi. Koska mulla tulee mieleen silleen, että sä olet personal trainer. Ja personal trainerkin on varmasti iso, niinku asiakkaita on laidasta laitaa. Sulla on niitä pro-fitness-malleja, jotka haluaa semmoiset hullut coachit, jotka kertoo niille, no niin, nyt sä syöt yhden leivän, tietää, ja seuraavaksi sä syöt 6 tunnin päästä. Ja sit on myös semmoisia maallikkoja, niin sanotusti, ja sit on jotain siitä välillä. En kerro vähän, että millaista asiakaskuntaa sulla on. Ja... Joo, no toi vähän liittyy siihen, mitä mä oon itse ohjautunut tai omankin tuohon ideologiaan. Mä haluan sitä hyvää fiilistä tuoda eteenpäin ihmiselle. Niin, sitä kautta ehkä on ajatunut siihen tai päässyt siihen, että pääsee ottaa sellaisia ihmisiä, jotka haluaa myöskin sitä hyvää fiilistä jollain tapaa. Yleensä ne tulee siitä, että ne haluaa vähän parantaa niiden ryhtiä tai ne on huomannut, että se kunto on vähän huono, että väsyttää tai portaat vaikka hengästyttää tai joku muu sellainen fyysinen asia tuntuu yllättävän rankalta. Tietysti ne on ehkä semmoisessa iässä usein, että ne on vaikka nuorena vähän urheillut ja sitten on tullut muuta elämää siihen työtä ja parisuhdetta ja lapsia ja sitten lapset on alkanut kasvaa ja on vaikka kohta muuttamassa pois kotoa tai muuttanutkin ja sitten on silleen, että hitsi, enpä ole harrastanut liikuntaa nyt 20 vuoteen ja sitten saattaa tulla sinne vaikka mun asiakkaaksi ja haluaa sitten uudestaan sen. Yleensä tuossa kohtaa ihmiset on niinku huomanneet jo jonkun asian, niiden terveys kaipaa kohennusta jo valmiiksi, tämän tyyppisiä. Pääasiassa. On mulla sitten tietysti tuolla muutamat semmoista, jotka haluaa vaikka sitä lihasmassaa kasvattaa, harjoittaa vähän voimaa, tuoda siihen omaan harjoitteluun vähän väriä erilaisia tekniikoilta ja tarkistaa vähän niitä omia juttuja, hinkata vaikka vähän isompaa pyllyä itselleen ja tällaista, että perusjuttuja myöskin. No on se parempi, että jengi hinkkaa pyllyä, tietysti salilla, kun et pistää jotain orgaanisia aineita. Tai orgaanisia aineita, who knows. No toi on noin, tämmöset kulttuurikauhoja, on ees ihan teet liittyy tuohon kuntosaliin, tietysti meillä aika paljon. Mutta se on hyvä, että mun mielestä on niinku tosi positiivinen asia, että kulttuuri on mennyt siihen, että hyvän näköisyyttä ihannoidaan. Mieluummin kuin, että läskejä tai lihavuutta, ihannoidaan. Joo, kyllä mä henkilökohtaisesti on sitä mieltä, että se on aina mennyt vähän mennyt yli siitä niin kuin terveestä, että kun just tekee muuta lisää ja semmoista. Niin mutta me eletään sellaista tietynlaista niin kuin aikakautta, missä niin kuin hyperseksuaalinen
aikakausi. Tai kaikki on, no, niinku, kaikki on over the top, tiedätkö? Ihan sama, mitä sä haluat. Sä haluat syödä niinku hullun vaikka hampurilaisaterian. Sä löydät semmoisen kunnon extreme paikan, joka Suomessa nyt, missä tehdään niinku jättiläisburgereita, jättiläispizzoja, tiedätkö, jättiläis tätä ja tota, ja tiedätkö, niinku, kaikki on aina tehostettu ihan maksimaaliseen asiaan. Superlatiivit. Superlatiivit. Kyllä. Se on niinku tommoinen tietynlainen popkulttuuri. Niin, joo, just näin. Joo, se on just on haaste tässä. Mutta tonkin mä saan yhdistettyä myös siihen liikuntaan jännästi, niin. Koska toki tuo meillä koko ajan jostakin uusia ärsykkeitä ja muuta, mutta sitten kun sä rakennat sitä liikunnasta säädöllisyyttä sulle, niin sä ja opit hallitsemaan sitä arkea sen liikunnan kanssa, opit hallitsemaan pikkuhiljaa muitakin ärsykkeitä. Ja sä heität pois niinku, niin just elektroniikasta pääset vähän aikaa ottaa taukoa ja huomaa niin, siinäkin varmaan sen eron. Kaikkea tuommoista niin yllättäviä asioita huomaa, että sä voit siitä liikunnasta tuoda paljon muutakin siihen arkeen kuin vaan se niin kuin kehon terveyden tai korkeamman sykkeen. Tuommoista niin kuin ehkä oppii, sä voit ajattelee enemmän ja antaa aikaa itsellesi enemmän sen liikunnan kautta, niin oppii ymmärtämään tuommoisia ja oppii väistämään ehkä niitä houkutuksiakin. Kulutustottumukset tietysti voi muuttua siinä, sen, tai luultavastikin muuttuu sen terveen elämän, terveellisyyden edetessä siellä. Niin se ottaa kyllä. Mä oon ollut tällaisena epävirallisena coachina niin kuin mun vanhemmille. Mä oon sanonut niille, niin kuin, että ne on alkanut tulla siihen ikään, että pikkuhiljaa niin kuin ihan arjen askareetkin tuntuu vähän, tiedätkö, ihminen vanhenee ja niin edelleen. Niin. Mutta mä oon niin kuin sanonut mun vanhemmille, että hei, menkää ulos kävelemään kerran päivässä. Tiedätkö, niin kuin, että tulee sitä niin kuin raikasta ilmaa ja vähän liikkumista ja niin edelleen. Sitten mä sanoin, että se on vaan karu fakta, että tulee joku päivä, milloin sä haluaisit mennä ulos kävelemään tai olla metässä ja sä et pysty siihen. Joo, kyllä. Ja pitäisi niin kuin valmistautua sitä päivää varten. Joo. Toi on fiksua ajattelua ja se pitäisi niinku olla mielessä ihmisillä ja tota niinku jo vähän sieltä nuoremmasta mielellään jo. Joo. Niinku, hyvä jos herää siihen vaikka 40. Englanniksi niitä sanotaan longevity tai sille pitkäkestoisuus tai semmoinen. Niin mä treenaan nykyään enemmän semmoiseen pitkäkestoisuuteen. Niinku venytysti, tiedätkö, kuntoa ja sit tietyllä tavalla sä haluat työntää itsesi läpi, mutta sit sä haluat pitää sen terveen järjen, että sä et haluat rikkoa itteensä, tiedätkö? Kyllä. Mutta on hyvä, että jengi menee kuntoilemaan, koska ne saa, mun mielestä se on semmoinen asia, niin kuin vaikka olisi 40 plus 40, että tulee personal trainerin luo, koska siinä vaiheessa ei jaksa itse käydä opiskelemaan, koska mä oon käyttänyt mun nuoruut siihen, että mä oon vähän opiskellut tai oppinut YouTuben kautta erilaisilta eksperteiltä, mutta se on mun mielestä fiksu, että niillä on rahaa, mitä ne pystyy käyttämään. Joo. Ja just harrastus ylipäätänsä, olkoon se vaan, niin kuin, että kävisi niin kuin kuntosalilla. Ja sekin on tosi monimutkaista. Me luulee, että nämä on tosi, se vaan käy salilla, se vaan nostaa rautaa. Ei, siinä on niin paljon sellaisia pienoa fine details, tietysti, pieno säätöä. Joo, toi on hyvä. Se on tosi monimutkainen. Mä voin vähän avata, että toi on mielenkiintoinen juttu, koska toisaalta se homma on niin kuin tosi yksinkertaista. Tärkeä juttu siinä, että sitä perusteet on aina yksinkertaisia. Joo, just näin. Mutta sitä kannattaa, mun mielestä siihen kannattaa, niin kuin, sitä kannattaa niin kuin, mitä sä sanotaan, embrace it. Elikkä sitä kannattaa niin kuin hallita, ottaa vastaan. Niin, sitä kannattaa pitää niin kuin yllä tai mielessä, että se on yksinkertainen asia, se säännöllisyys. Elikkä et sä vaan veet sinne salille. Tavallaan teet mitä vaan siellä, kunhan sä meet sinne. Se on se pohja, minkä päälle sä lähdet sitten rakentamaan niitä monimutkaisia juttuja. Riippuen sitten niistä sun tavoitteista. Että, mutta ennenkään lopulta niin monimutkaisia ole, että terveyden kannalta, nyt siis mä ajattelen niitä mun asiakkaita, niin tai mun sitä kohderyhmää ylipäänsä, niin terveyden kannalta tietysti on tärkeää, että saat sen sykkeen nousemaan siellä. Ja. Ongelma siinä taas tulee uusi mutka siinä siis se, että sä menet sinne salille, saat sun sykkeen nousemaan, okei, se on hoidettu. Mitä sitten sen parin kolmen kuukauden päästä alkaa vähän kyllästyttää ehkä ne samat asiat. Todennäköisesti joku saattaa, että vitsi, tää on kivaa ja mä nostan osa niin luonnostaan jo nostaa ja rohkenee kokeilla eri asioita ja katsoa, mitä muut tekee siellä ja löytää koko ajan uusia juttuja ja se pysyy motivoituneena siinä. Mutta kuntosali on vähän semmoinen, se voi olla tylsää se. Se on monotonista. Joo, voi olla. Mutta sitten se tarvii vähän sitä niin kuin tietotaitoa ja ehkä semmoista, että sä osaat käyttää sun, tai ajatella vähän, että mitä mä voisin tehdä täällä itse. Että sä pääsit niinku eteenpäin kokeilemaan uusia asioita. Niinku, jotain liikkeet varmaan, mitä me tehtiin tuossa äsken, niin oli semmoisia, mitä sä et varmaan tiennyt, että näinkin voi tehdä itse asiassa. Siis, että niin, siis onhan mä venytellut aikaisemmin samat lihakset, niin. Mut en tällä tavalla. Joo, ja taas joo, ja tulee just se uusi niinku tapa tehdä tota. Ja se pitää, sieltä tapahtuu vaihtelu koko ajan.
Ja silloin, nyt tässä ajatellaan sitä, niin kuin sanoit, longevity, eli sitä niin kuin pitkää aikaa siinä vuodessa, eli sulla tapahtuu koko ajan siellä muutosta, kehitystä, motivaatio säilyy sitä kautta. Ja tähän olisikin just, tai kyllä tämmöisiä apuja mä haluan tuoda mun asiakkaille ja auttaa niitä niin kuin löytämään sitä omaa juttua siellä, jotain, pysyy motivoituneena siihen harjoitteluun, että se on kiva se niin kuin harjoittelu. Ja se on kuitenkin tavallaan semmoinen pakollinen asia, mitä sun täytyy tehdä se lihaskuntoharjoittelu. Niin olisi tosi fiksu, jos saisit siitä mahdollisimman mukavaa ja semmoista, että sä voisit itse nauttia siitä siinä hetkessä. Että se vähän niin kuin muuttuu sun harrastukseksi sen sijaan, että se olisi niin kuin pakollinen asia. Teet sä silleen, että sulla on niin kuin tosi erilaisia treenejä, vaikka että joku päivä sä teet kahvakuulia, toinen päivä sä teet enemmän niin kuin oman kehon harjoittelu, että sä käytät omaa kehopainona ja toiset päivät sä teet, niin kuin, että onko tämä se tekniikka, millä sä pidät sun asiakkaat mielenkiintoisena siinä? No se, tämä on tosiaan siitä asiakkaasta riippuvaista, koska ne haluaa, niin on sitten vielä tarkemmat tavoitteet taas siitä, mutta kyllä sisällä siis täytyy tehdä jotain muutoksia, kokeilla eri asioita. Just sitä kahvakuulaa, se on mun yksi lempparin välineistä, niin, ja koska se on vaan oikeastaan niin mun asiakasryhmälle kaikille tosi hyödyllinen, koska se vaan kokonaisvaltainen, vahvistaa sitä keskivartaloa ja kaikkea tukee siellä kropassa. Niin se on, just monista ryhtiä haluaa parantaa, niin sillä pystyy niitä tekemään, kun tekee tota niin oikein. Niin totta kai mä tuon kahvakuulaharjoittelua, jollekin vähän voimaharjoittelua ja sitten liikkuvuusharjoittelua vaikka paljon. Ihan semmoista kiertoharjoittelua kehopainoihin välineillä, niin kuin lihaskuntaharjoittelua niillä sitten laitteilla ja välineillä. Että aika monipuolistahan se on tietysti ja kyllähän niillä asiakkailla kiertää ne niin kuin tavat siellä liikkua. Ja se onkin pitkä prosessi, että jos otat valmentajan, niin en suosittele, että otat vaikka kuukaudeksi tai edes kahdeksi tai kolmeksikaan, koska et sä tiedä, milloin se on niin kuin se homma maalissa. Että saattaa olla, että se sun juttu ei ole se kuntosali, vaan löytyy myöhemmin, että okei, ehkä se olikin tämä vaeltaminen tai vaikka kiipeäminen ja tämmöisiä asioita. Niin, että ne onkin ne mun liikuntajutut, mistä mä digaan. Vähän niin kuin mä puhuin tuosta omasta siitä, mitä mä haluan tehdä mun duuniksi, niin kesti tosi pitkään löytää se, niin sama homma tässä liikunnassakin, sun täytyy löytää sitä mukavaa, että se on joku asia, mistä sä oikeasti tykkäät. Niin just se valmentaja voi tai niin kuin mistä sä saat valmentaja tekee sen, että se etsii sulle sen asian, mistä sä itse tykkäät, että siitä on sulle hyötyä. Ja siinä on, täytyy olla haastetta myöskin. Mä tykkään itse niin kuin raatamisesti, että se jotenkin siinä se, että sä raadat, tietysti, että sä niin kuin kärsit tietyn verran. Niin, tietysti, se niin kuin sytyttää se adrenaliinin siinä, tietysti, semmoisen tietyllä tavalla taisteluvaisto, ei pelkästään siinä, että sä oot ringissä ja tälleen, mutta ylipäätänsä sparraaminen, painiminen ja sitten niinku kova treeni, missä niinku, mun pitää päästä pois siitä, sä käytät niinku koko kroppaa siinä, sä räjähdät, räjähtävät liikkeet ja niinku, mun mielestä jokaisen pitää löytää se, mikä saa noi adrenaliinit ja nää niinku tulemaan. Niin, ehkä enemmänkin sen hyvän olon. Nyt sä oot just löytänyt tuon kehollisen tuntemuksen siitä, niin kuin nyt puhuttiin aikaisemmin tuosta sun niin kuin taustasta, että miten sä nyt oot sitten thaiboxingin lähtenyt treenaamaan. Koska sali oli just sellaista, että syö perunaa, syö kanaa, nosta näin. Tiedätkö, niin kuin semmoista tosi sellaista, niin kuin, että se sopii sellaiselle henkilölle, joka tykkää tehdä yhtä asiaa koko ajan, tiedätkö, loppuelämän. Niin, tai sitä, nautin just siitä. Nyt sulla on just se kokonaisvaltainen tunne siinä kehossa, kun syke nousee ja sieltä tulee noi adrenaliinit, no ehkä sitten endorfiinit kuitenkin siellä enemmänkin ja sitä hyvää fiilistä. Sä oot se on treenin sen jälkeen ja, varsinkin. Joo, just se on, sä teet semmosia kovia, syke nousee korkealle ja sun lihaksetkin joutuu koville, niin sit tulee semmoinen automaattinen hyvä high fiilis. Runner's high. Niin, jollekin, mutta sitten taas se on se juttu, sä oot löytänyt sen sun jutun ja se on tärkeä tässä, mutta jollekin muulle se voi olla vaikka se, että se pumppaa sitä lihasta ja saa sen niin sanotun pumpin sinne lihakseen. Se tuntuu niin kuin hyvältä ja semmoiset, että no, se on semmoinen kipeä tunne, mutta sä tiedät, että sä oot tehnyt duunia siinä ja sä tiedät, että okei, nyt se lihas on saanut osumaan ja siitäkin tulee hyvä fiilis. Mutta jollekin se voi olla vaikka me tulos tekemään, kävelemään tai jotain muuta lenkkiä tai mitä vaan, niin sun tulee se raikas hyvä fiilis siitä, että sä oot käynnistynyt sun vartalon tai ylipäänsä, että sen koet vaikka luonnossa nättiä ympäristöä, se on se joku juttu siellä, tai että sä oot taas kiivennyt, kiipeillyt niin, haastavamman niin kuin seinän sitten ylös tai päässyt siinäkin eteenpäin, ja se on se juttu. Kaikilla on eri niin kuin tavoitteet. Joo, ja se on se juttu myös se osa tuota hommaa, että sun pitää itse siinä liikunnassa löytää se, tai niin kuin mä nyt haluan auttaa ihmisiä löytämään sen, mä haluan olla se, että huomaa, että okei, tää toimii sulle,
tämä ei tule, tätä täytyy vielä tutustua tähän asiaan vähän enemmän, että sä ehkä ymmärrät sen idean ja sitten sä niin rakastut siihen asiaan.